Muuro, meikäläisen silmämeikki on nyt kyllä serkukset, ei ole edes siskokset, vaikka sitä kulmista sanotaan, että kulmat voi olla siskokset, mutta ja nyt on serkukset silmät, mutta ei haittaa, ei haittaa. Pistin taas sitä kestävämpää huulipunaa, saa nähdä, kuin se tos kestelee. Kestelee! Oh! Naapurin koira on yksin kotona. Mikä se oli se biisi? Naapurin koira nälissänsä ulvoo. Koira on yksin ja koiraa potuttaa. En muista kenen se on. Oliko se Sigin biisi? Joo. Aina välillä sille, kun mä kyllästyn, niin huudan, että on hiljaa. Sitten se on hetken siihen hiljaa. Sitten se on hetken hiljaa. Onneksi on päiväaika. Muumit korvissa. Ja rannekoruja. Ihana. Ajattelin meikata, vaikka tässä nyt kuitenkin kotona on huono yö takana, niin hupsulla saatiin hoidettua puhelimessa ja ei sitten tarvinnut lähteä tonne väsyneenä. Ja seuraava käynti on kans puhelimessa sit, kun mä tuun leikkauksesta, niin katsotaan sitten mikä oloja. Mutta juteltiin tosta, että toi jännä toi noi univaikeudet. Se on vaan niin kuin otettava, kun mullahan ei mikään niin kuin auttanut siihen tossa. Että mikään lääke ei tuonut sitä unta. Että sit on vaan niin kuin ajateltava, että no nyt en nukkunut, ehkä ensi yönä nukun. Että on semmoinen kausi menossa, koska se tuntuu tuo päänupissa niin kuin kumoavan kaiken, mitä yrittää lääkettä. Niin minkä sille sitten mahtaa. Seuraavan kerran, kun on jotain tuommoista oikein niin kuin pidempää pätkää, niin se on vaan kestettävä. Haettava saikkua siihen sitten vaan ja sillä mentävä eteenpäin. Oh. Kävin katsoa postilaatikon. Ei ollut mitään. Yritin kyylätä noita auton renkaan jälkeen, että mä en tiedä, onko siitä mennyt jo posti. Ei osannut sanoa, että onko siitä mennyt vai ei. Mutta huomenna voisi vilkaista, ainakin aiempina jouluina on tullut niin kuin useampana päivänä kuin kolmena, niin posti. Ja perjantaille suunnittelin loppuvuoden ostoksia, ostosreissua. Että jos Emma kuskaa ja Emma selvittelee nyt, kuin ne lasten joulujuhlat on. Että kuin ehtii. Mulla on hammaslääkäri perjantaina, mä saan silloin sen todistuksen sitten leikkausta varten. Ja silloin sit menisin Emman kyytillä kauppaan ja pyytelin tuossa, että jos Saana vaikka lähtisi lykkiin toisia kärryjä, koska nyt tulee kaksi kärryllistä ruokaa. Kun mä ostan omat joulujutut lasten 5 päivän ruuat ja sitten noi, mitä sitten leikkauksen jälkeen tarvii. Ja yritän katsoa vähän niiden maitojen kestoja kans, että olisi, jos ei muuta, niin sitten mä ostan juustoportin maitoa lapsillekin, että jos siinä pisin toi käyttöaika. Ai ehkä, ai ehkä. Kylläpä se nyt mukavasti haukotuttaa. Tarttis mennä viimeinen päivä, kun nyt syön sitä spagettia. Hyvää oli vielä eilen. Tein sitä kyllä liikaa. Niin tänään vielä syön sitä. Meen tonne lämmitteleen sen ja sitten katsotaan, mitä sitten syödään. Mutta aika rauhallinen meno täällä meillä. Ei mitään ihmeellistä. Siskon piti huone tarttis kattoa ja sitten imurointia täällä on. Mutta mulla ei ole niiden kanssa nyt vielä kiire. Mä kerkien ne kyllä tällä viikolla hoitaa. Mutta tämmöistä rauhallista ja tosiaan
tämän näköisenä mennään eteenpäin. Mä pistin mitä se on, kuivasampoota. Niin se kyllä tuo volyymiä, siis mulla on volyymi samppoo pohjalla, samppoo ja hoitoaine, mutta tuo lisää volyymiä vähän ja kestää hiuksia vähän aukikin nyt. Ja onhan nämä nyt vähän saanut jo pituutta, hyvänen aika. Sanotaan näin, että vuoden päästä mulla on jo ihan eri pituiset hiukset. Pitkiä kasvatan kovasti. Enkä sitten enää leikkaakaan. Mut palataan. Hei, nythän mä sen vasta hokasin. Se on kuulkaa Kristiinan syntymäpäivä. Tää tulee tiistaina ja tiistaina on Kristiinan syntymäpäivä. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan. Paljon onnea Kristiina, paljon onnea vaan. Hyvää syntymäpäivää! Nyt ei pysty, kun on yksi käsi vaan, kun toinen on puhelimessa kiinni. Mut pidä hauska syntymäpäivä. Hienoo. Synttärit on ihania päiviä. Toivottavasti sulla on kiva päivä aamusta iltaan. Hei, sinä siellä, jos sulla on synttärit, tai kun sulla on synttärit, etkä on mulle vielä kertonut ja haluaisit, että mä onnittelen videolla, niin pistäpä kommenttia. Onnittelen kyllä mielelläni. Ja jos sulla on lemmikkejä, joiden kuva haluaisit laittaa mulle, että mä pistän videolle, niin pistä sähköpostiin. Osoite löytyy tuosta kuvauksesta. Tykkään kyllä teidän lemmikkien kuvia laittaa omille videoille ja mielelläni teitä onnittelen. Toivottavasti jouluvalmistelut on hyvällä mallilla. Mulla on suht hyvällä, kun mä menen perjantaina kauppaan ostoksille. Niin silloin ne on sitten kunnon mallilla, kun mä käyn tekemässä ne ostokset. Mutta kyllä ne aika hyvällä mallilla nyt on niin kuin koko joulu suunniteltu. Ainoa on, että mä vielä Emman kanssa sovin sen, että minä päivänä ne tulee kahvitteleen. Tuleeko ne aattona vai ekana vai tokana joulupäivänä. Noi Eetun nassikat tulee mulle toinen joulupäivä, eli Tapanin päivänä. Niin saa nähdä kuinka, mutta herkkuja on paljon tarjolla ainakin. Se on semmonen. Ja klökiä ja limpsaa. Limpsaa. Meidän Emma ei voi sitä ymmärtää. Se ei ole mitään limpsaa. Kyllä se vaan on. Noi tykkää noi lapsoset klökistä. Mä en tiedä, oliko joku muu kuin Lilja ja Saaga. Ainakin Saaga joi ihan kylmänä klökiä. Mä oon välillä, jos mulla on joulun jälkeen ollut niin kuin klökiä paljon, tai siis silleen, niin mä oon lisännyt siihen vähän vettä ja juonut sitä niin sanotusti mehuna. Mut klöki on kyllä hyvä, ja sitä yritän muistaa nyt ostaa, kun ne lapset tulee, että klökiä on sitten ainakin tarjolla. Tuossa puhuinkin edellisellä videolla justiin, että mitään ihmeempää joulujuttua mä en tänne hommaa sitten tuolle lasten lomalle, koska ne on kotonansa sitten varmaan saaneet niitä joulujuttuja, piparia ja suklaita ja muita. Niin mummu ei sellaisia osta, mutta silloin kun kahvitellaan, niin on sitten, silloin on pikkusen joulusta ja muuten hyvää. Ja katsotaan sitten, että kun niitä jaan sitten matkaan mukaan, että paljonko niitä jää. Tämä huulipuna, aamulla laitettu, ei kestä 16 tuntia. Reunat kyllä pysyy, mutta mä en tiedä, mä kokeilen vielä joku päivä. Mulla oli aamulla pohjalla tätä, joka punertaa huulia. Eli on ihan tämmönen, mutta kun laittaa huuliin, niin pH ihan pH:n kanssa reagoi ja
huulet muuttuu vähän punaisemmaksi. Mulla oli sitä pohjalla. Mä en muista, että oliko se kovin näkyvää. Ei tainnut enää olla kauhean näkyvää, mutta sitten tota voidetta oli. Sitten mä tota tein tuolla... Niin mä laitoin kyllä tätä huuliprimeria. Sitten tein huultenrajauskynällä koko huulet. Ja sitten sitä Maybellinea, mutta tota... Nyt se näyttää tältä sitten, mutta täytyypä vielä kokeilla sillain, että ehkä sen huuliprimerin vaan laitan, että pyyhin huulet misellivedellä vaikka ja laitan primerin, koska jotakin kosteutta se tarvii mun mielestä. Mutta katsotaan, testailen tässä vielä, mutta tykkään tuosta punaisuudesta kyllä ja tota, kyllähän sitä nyt päivän mittaan voi lisätä. Mä vaan en ikinä muista. Mä aina unohdan semmoisen kuin huulipunan ja silmämeikin kattomisen. Että sit jos mä menen vessaan käymään ihan muuten, niin sit mä muistan katsoa peilistä kyllä miltä mä näytän, mutta mä en muista katsoa erikseen. Otin mun sinisen mekon pois, koska lämmin. Mulla on nyt tämmönen kultainen paita. Kultainen paita on ollut päällä ja tota, näillä menty. Kynttilöitä mulla palaa keittiössä kynttilä ja sitten tota, täällä omalla yöpöydällä on yksi tommonen Lidlin tuoksukynttilä, punainen. Tänä vuonna en ookaan Lidlistä tuoksukynttilöitä käynyt ostamassa. En ole paljon Lidlissä käynytkään tänä syksynä. Kun mulla on nyt, kun mä sain Tanjalta niitä kynttilöitä ison kasan, niin mulla on niitä vielä. Ja nyt joulunpyhin ajattelin sitten olla ahkerampi niiden polttaja. Myös kun lapset tulee, koska mä tiedän, että noi pikkunassikat ei mene niitä sörkkimään. Ja tota, katsotaan. Ainoa, mitä ne saattaa tehdä, on toi sammuttaminen. Joskus on kyllä joku, mä en tiedä mitä on tehnyt, mutta vessassa on ollut lavuaarilla, kun siellä on pikku tuikkukipossa tuikku, niin on ollut tota, steariinia. Että täytyy vähän sitten sanoa siitä. Mutta pääosin on kyllä nätisti muksut osanneet olla. Jep. Mitäs tässä nyt sitten muuta? Kattele, mulla on tuolla... Tanjan ja Jutan. Tanja on mun paras ystävä. Tanja ja Jutan pussukka. Ja sitten siellä on toi Hansku ja Markuksen pussukka. Ja mun täytyy kysellä nyt Hanskulta, että jos se Markus käy joulun pyhinä täällä tai jotakin, niin kävis hakeen ton lahjapussuka. Katotaan, jos käyvät. Mutta tosiaan, niin täällä kaikki hyvin. Oli tota, nyt on niinku päänupissakin aika hyvällä mallilla toi masennus, ei ole kauheasti päällä. En tiedä haukkaanko liian ison palasen, kun otan lapsia sen 5 päivää peräperää. Toisaalta mulla on siinä aluksi ne enemmän työtä teettävät, ne pienet. Sitten mä saan henkästä, kun tulee ne isommat, jotka on niinku helpompia. Niin katsotaan, miten menee. Mutta haluan kyllä, että pääsevät niin kuin mummulaan ja saavat joululomalla olla mummulassakin vähän. Ja sitten on se leikkaus. Sitä odotan kyllä aika innolla, että se tulee tota koluttua läpi. Ja mielenkiinnolla sitäkin, että tota, kuin kipeä se on. Siis ne lääkkeethän on niin älyttömän hyviä, mitä sieltä saa. Mitä ne antaa siellä talossa ja mitä ne antaa mukaan, niin kyllä pärjää kyllä todella hyvin niillä kotona. Ja ne on niin laskeneet, siis ne kovemmat lääkkeet, niin ei niitä tarvikaan enää sitten, kun ne loppuu. Niin se kipu on sitä tasoa, ettei tarvi enää. Niin. Sitä vähän, kun mulla oli tuosta ensimmäisestä, oli ihan heti leikkauksen jälkeen niin älyttömän kipeä, siis niin kun on herännyt ja siirretty huoneeseen, niin todella niin kun kipeä oli. Et saa nähdä,
miten nyt menee. Yritän miettiä just kaikki nuo ruokajutut, että mulla on noita patukoita tuolla. Sitten mä mietin just jotain hernesoppaa. Mulla on pakkasessa pari keittoa. Siellä on pinaattikeitto ja sitten siellä on kasvissosekeitto. Että niitä pystyy kyllä tuossa sitten itse tekemään, sulattelee ja tota, että niillä mennään ja Voltin kautta voi tilata sit, jos jotain on tota muuta ruokajuttua tarvii. Ja kyllähän se Emmakin siinä sitten käy. Kun niitä lapsia, niin nekin on vielä lomalla silloin. Niin tuohonhan voi pyytääkin. Ne ekat päivät on kyllä semmoset, että siinä on aikamoisessa pöllyssä, lääkepöllyssä. Niin tota, mut katsotaan. Mutta on tosiaan suunnitelmissa on nyt perjantaina, että tulisi saanaan, mä oon miettinyt, että tulisi toisia kärryjä lykkiin. Mun on otettava isot kärryt, että mä saan kaikki kassit mahtuun. Eli mä otan ison kasan kestokasseja ja sitten täytetään niitä. Ja tota, kahdet kärryt, niin ei tarvitse laittaa kasseja päällekkäin, ettei tule mitään, että joku hajoo siellä alla. Ja skannataan siinä saman tein, niin saa niinku heti pian pistää ne kasaan ne ostokset. Semmoset suunnitelmat, ja on tossa kattellut justiin, että tota, en mitään kauheasti mitään turhaa. Et eiköhän me noilla ruuilla mennä, mitä mulla tossa, niin eiköhän ne muksut ihan tota elossa pysy niillä. Joo. Toi on kans mulla vähän semmonen ollut. Nykyään on vähän parempi, mutta jossain vaiheessa on ollut niin kun, että on ostanut liikaa. Ja ei siinäkään ole mitään järkeä, että niin kun ajattelee, että ne tarvii omat lapset, kun on ollut pienempiä. Tai sitten näe, että niillä täytyy ihan älyttömästi olla. Ei tarvi, kyllä se vähempikin riittää. Ja näin. Mutta tosiaan. Täällä on kaikki hyvin. Mä rakastan noita kynttilöitä, niitä on ihana polttaa. Ja aina välillä mä laitan tonne olkkariinkin kaikki noi valot, pikkuvalot päälle. Ja tota, ajattelin, että jouluna varmaan nyt sitten niinku aatto, joulupäivä, että ne on niinku melkeinpä koko ajan päällä. Kun toi hämärä tulee niin aikasi, että saatan sit sinä aikana pistää pois, mutta tota, ehkä jättää jopa yöksi niitä, että ovat päällä. Kun ne on pattereita tuolla laatikossa nyt kyllä, niin tunnelmoida ja katsotaan, josko polttaisi vie puitakin takassa joku päivä, ilta tai aamu. Katsotaan. Saunaan on tarkoitus mennä ja mä mietin tossa, mulla on kyllä se tervatonttu on kyllä semmoinen tunnelman tuoja sitten. Mutta se olisi niin ihana, kun meillä olisi niinku semmoinen himmennettävä valo siellä öljyhuoneessa. Se on aika kirkas, mutta tota. Saunaan ajattelin kyllä, että jouluaattona olisi kiva mennä itekseen, mennä nauttiin ja tota. Katsotaan, miten käy. Ei ole mikään pakko, mutta tota, semmoinen kiva. Kiva lisä. Katsotaan, miltä silloin tuntuu. Mutta aion tehdä ihan sen mukaan, miltä tuntuu. Tarkoitus olisi yrittää muistaa katsoa joulurauhan julistus. Se oli aina semmoinen lapsena, että no niin, joulurauhan julistettu, nyt ei saa sitten tapella. Sen muistan, että sitä aina oli, niin kuin, että ei saa tapella. Ja tota, sitä on varmaan käytetty omillekin. Poliisit tulee sitten, jos pitää meteli. Vai kauhean. Kun lapset on odottanut kauheasti iltaa ja joulupukkia. Mutta joo. Tämä on siis kyllä niin ärsyttävää, kun tulee niin hämärä, niin aikaisin, niin hämärä. Siis kun hämärä tulee niin kauhean aikaisin, nytkin kello on, mitä se on, 4 ja tuo on melkein pimeätä. Mutta kevättä kohti mennään. Ja ehkä tässä nyt kolutaan tää joulu ja sitten on uusi vuosi. Ja tää vuosi on mennyt niin äkkiä.
Ei voi uskoa. Mutta Kristiinalla on synttärit. Vielä kerran onnea, Kristiina. Ja hei, muista, että sä oot ihana ja arvokas. Älä dissaa ittees missään jutuissa. Arvostat ittees ja rakastat ittees ja teet juttuja, jotka tekee sut onnelliseksi. Ja sä oot hyvä just tommosena, just ton näköisenä. Älä anna kenenkään kommentoida sun ulkonäköä tai mitään. Semmoset ihmiset, jotka kommentoi, niin ne ei sun tarvi pitää niitä sun elämässä. Pidät ne lähellä, jotka on sun ystäviä ja muista rakastaa itseäsi. Se on kaiken tärkeintä. Ja sä oot ihana. Moikka!